Moikka! Katsotaan pari semmoista pientä juttua askelkyykkyyn liittyen ja nimenomaan siihen, miten sä saat askelkyykyn ohjautua tonne pakkaran alaosaan ja takaketjulle pakkaraan nimenomaan tälle seutuville. Aika moni mun asiakas valittaa sitä, että omatoimisessa harjoittelussa, jos tehdään askelkyykkyjä, niin se menee pääasiassa tänne etureidelle. Eli pakkarat nukkuu, sinne ei saada tuntumaa ja hyvää niin kuin harjoitusvastetta, lihaskasvusignaalia ja näin päin pois. Eli mä näytän tuossa nyt kaksi erilaista variaatiota. Kummatkin on periaatteessa ihan oikeita tapoja tehdä askelkyykkyä hivenen erilaisella asettelulla, jolloin anatomisesti ja biomekaanisesti se kuormitus tulee hivenen eri tavalla eri kohtiin. Eli ensimmäinen variaatio mä näytän silleen, miten hyvin monet tekee, joka ohjautuu enemmän etureidelle. Ja sitten jälkimmäisessä variaatiossa mä näytän sitten, miten sä saat osumaan parilla pienellä hienosäädällä sen liikkeen kankulle ja tuonne takaketjulle, joka on monesti haastavampi juttu. Eli ensimmäisenä otetaan tosiaan variaationa nyt astetta enemmän pystyasennossa tapahtuva askelkyykky. Eli kun lähdetään tästä laskeutumaan alas, niin ylävartalo pysyy pystyssä ja lonkkakulma on kohtuullisen loiva, 90 astetta about täällä alhaalla, ja laskeudutaan melko suoraan alas. Tämä on sinällään ihan ok tehdä askelkyykky, liike kohdistuu vaan astetta enemmän tuonne etureidelle, mutta katsotaan nyt sitten vaihtoehtoisesti, miten jos sä haluat sen tänne kankulle saada osumaan, niin millä tavalla parilla pienellä korjausliikkeellä sä saat sen sinne menemään. Eli ensimmäinen on ihan se, että laitetaan tuohon päkiän alle pieni korotus, joka pakottaa sen painopisteen tuonne etujalan kantapäälle. Ja silloin kun kantapäälle tulee se painopiste, se lähtee ohjautumaan tänne takaketjulle, takareidelle, pakaralle väkisin se liike. Sen sijaan, että se menisi vaan tänne etureidelle. Ja toinen juttu, tuon pienen korotuksen lisäksi, niin otetaan siihen vähän lyhyempi jalka-asettelu. Ei olekaan täällä näin pitkällä, jolloin se liikemalli väkisinkin silleen, että sulla on ylävartalo pystyssä, vaan otetaan vähän lyhyempi. Ja nyt alas mennessä lähdetään selkeästi ylävartaloa viemään tänne niin kuin etujalan päälle. Eli painopiste on nyt täällä, lonkkakulma tulee vähän jyrkemmäksi ja sitä kautta saadaan pakara mukaan tehokkaasti liikkeeseen. Vähän lyhyempi variaatio askelkyykystä ja painopiste etujalan päälle. Näin. Eli tässä on kaksi erilaista variaatiota. Ensimmäinen variaatio on tosiaan etureisipainotteinen, selän hallinnan kannalta astetta helpompi vaihtoehto, mutta sitten jälkimmäinen ohjaa sen ärsykkeen enemmän tuonne pakaralle, takareidelle ja takaketjulle. Laita kokeiluun ja pistä vaikka viestiä mulle, menikö sinne mihin piti, eli kankuille.